Mä käytän paljon sellaista ilmausta, että oo sen kanssa mitä on. Ja mulle se tarkoittaa sitä, että me opitaan hyväksyä itseämme ja elämää sellaisena kuin se ilmaantuu. Ja mä en tarkoita hyväksymisellä alistumista tai sitä, että me menetetään jotenkin meidän toimijuus, vaan oikeastaan ihan tasan päinvastoin. Kun mä pystyn olemaan sen kanssa, mitä on enemmän ja enemmän itseni ja elämän kanssa, itseäni niin paljon niittaamatta tai sitä niin hirveästi arvioimatta, menemättä niin hirveästi storeihin siitä, mitä elämä mun mielestä pitäisi olla ja mitä se on, niin rakkaudellisuus lisääntyy, sydän avautuu. Ja tää kuulostaa ihanalta, oo sen kanssa mitä on, mutta se miten siihen päästään, niin se on niinku tosi käytännönläheisiä asioita ja se on tunneyhteyttä itseen. Se on sisäistä turvaa. Ilman että mä oon sisäisesti turvassa, johon mun ei tarvitse päästä yksin, mutta itse täytyy tehdä se valinta, mutta tähän saa ottaa Jeesajan apua vastaan, joka on löytänyt oman sisäisen turvansa ja tunneyhteytensä. Se tarkoittaa sitä, että mä pystyn olemaan mun kropassa läsnä. Mä en mentalisoi asioita niin paljon, mä en pyöritä niitä niin hulluna. Mentaalimyllytys on yksi selviytymiskeino, johon me mennään silloin, kun meillä ei ole tunneyhteyttä itseemme, silloin kun meillä ei ole sitä sisäistä turvaa, me ei pystytä silloin rauhoittamaan meidän hermostoa. Muita selviytymiskeinoja on vaikka miten monta, miten paljon, me usein käytetään niistä jotakin tai moniakin yhtä aikaa, kun meidän on vaikea olla sen kanssa, mitä on, ja oikeasti laskeutuu itsemme ääreen, vaan tuntemaan ja olemaan. Ja meissä ei ole mitään vikaa, kun me ei olla tätä opittu, mutta sitten samaan aikaan mä sanoisin, että tämä on niinku ihan olennaisin hyvinvoimisen taito. Että me aletaan saada sellaista sisäistä turvaa, yhteyttä itseemme, että me voidaan olla täällä kropassa. Moni meistä tosi herkistä ihmisistä myöskin, esimerkiksi varhaisissa vaiheissaan, sen lisäksi, ettei välttämättä ole saanut kauheasti tunnepeilausta, niin on saattanut saada sellaistakin peilausta, että omat tunteet ja reaktiot asioihin on ihan övereitä. Ja se on aika vaikea tilanne, haastava tilanne siinä mielessä pienelle, kun on niin silleen aistit auki ja niin kuin tuntee kaikenlaisia energioita ihmisten välillä ja asioissa. Ja sit jos saa sellaista viestiä, että himmaa tota ja ei toi ole totta tai ihmiset puhuu jotain ihan muuta kuin mitä ihan selkeästi näyttää, että ne niinku tuntee. Et jos on kauhean niinku ristiriitaisten viestien äärellä, niin silloin oppii menemään pois kropastaan, oppii epäilemään niitä herkkiä tuntemuksiaan. Ja oppii epäilemään niitä omia sisäisiä liikkeitään, sitä mitä aistii ja mikä itselle on totta ja miltä tämä tuntuu. Ja sitten jos siellä on vielä muuta traumaattista tapahtumaa tai ehdollistumaa, niin sitten hirveän herkästi me ollaan opittu jotenkin pakenemaan päähämme tai ylipäänsä niitä meidän tunteita, koska sitten niistä on niinku alitajuisesti syyllinen olo, että mä tunnen jotenkin väärin tai tää ei ole totta ja mun pitää miellyttää toisia. Se on yksi varsinainen soppa. Mutta sitten mitä tapahtuu, kun meillä alkaa tulla sisäistä turvaa, me voidaan alkaa laskeutua olemaan sen kanssa, mitä on. Ja me aletaan tulla enemmän onlineen säännöllisesti itsemme kanssa. Meidän hermosto rauhoittuu. Me aletaan tuntea niitä tuntemuksia, tunteita meidän kropassa. Me pystytään alkaa kannattelemaan sitä, mitä meissä tapahtuu. Mä vaan oon tämän kanssa. Tuntuupa tosi paskalta. Ja sit yksi olennainen juttu siinä kannattelussa on se, että me opitaan ikään kuin hengittää sisään sitä tunnetta, niitä tuntemuksia, mitä on meneillään. Ja me opitaan luottaa siihen pikkuhiljaa. Moni meistä tarvii taas niinku 10 000 toistoa, että luottamus siihen, että tämä menee kyllä ohi ja tämä tunteen aalto ei vie mua mukanaan. Niin, että oppii luottaa siihen. Mä voin vaan olla tämän kanssa, mä voin kannatella tätä.
Ja samalla mä voin hoivata itseäni, mä voin myös voida ihan hyvin, vaikka mulla on joku tunne, kokemus, tunne, juttu päällänsä. Ja kun me opitaan olemaan tällä tavalla, me ei vastusteta niin hirveästi sitä tunnetta tai me ei mennä niin hirveästi johonkin storyin, ei syytetä toisia, ei syytetä itse, me ei olla vihaisia siitä tunteesta itsellemme, niin sitten me opitaan myös, kun me aletaan tietää, että mitkä on niinku tunteiden perusviestit, mistä mikäkin tunne niinku viestiä kertoo, niin me opitaan kuulemaan sitä viestiä ilman, että me enää samaistutaan täysin niihin ajatuksiin ja storeihin, mitä ne tunteet syöttää. Eli me ei enää samaistuta meidän tunteisiin ja meidän ajatuksiin, vaan siitä tulee niin kuin elämänvoiman virtaa meidän systeemissä. Ja kun se saa virrata, niin tää on se, mitä mä puhun sydänvoimautumisena. Eli kun me opetaan olemaan sen kanssa, mitä on, niin me pikkuhiljaa sydänvoimaudutaan. Sydän avautuu ja ei enää oo mitään kauheaa dumausta omasta kiukusta tai surusta tai pettymyksestä tai kateudesta tai mistä tahansa ristiriitaisista lapsellisenkin tuntuisista tunteista, vaan ne on vaan sitä elämänvoiman virtaa, ne saa täällä mennä ja tulla ja mennä. Ja minä en ole se, mitä mä tunnen, tai minä en ole se, mitä mä ajattelen. Mutta hirveän herkästi me ollaan opittu niinku samastua niihin ajatuksiin, mitä ne tunteet syöttää. Ja yksi niinku hyvä esimerkki tästä on vaikka, että mulla on syyllinen olo, ja sit mä ajattelen, että no mun olisi pitänyt tehdä sitä, tätä ja tota. Sit mä uskon ihan täysillä, että mun olisi pitänyt tehdä sitä, tätä tai tota, ja sit tää olisi mennyt paremmin. Elikkä mä niinku kontrolloin siellä vielä lisäksi sen sijaan, että mä vaan tunnistan, että ihan syyllisyyttä nousee. Okei, mä tunnustelen sitä mun kropassa. Ja sit mä pääsen syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle sinne tunteeseen. Ja siihen, että mitä se oikeasti viestii ja mitä tässä nyt ihan oikeasti tarvitaan. Tää on sisäistä vanhemmuutta. Tää on sitä, että mä kannattelen ja kuulostelen itteeni lempeästi ja hyväksyvästi. Enkä vaan mene niiden tunteiden ajamana ja ohjaamana. Esimerkiksi sen syyllisyyden, jolloin loppujen lopuksi mä toimin niin kuin selviytymiskeinoistani käsin ja ikään kuin siinä pienenä lapsena. Ja monesti me ollaan opittu lapsena juurikin nämä meidän selviytymiskeinot ja patternit. Ja se emotionaalinen kypsyminen, aikuistuminen, sisäiseen vanhemmuuteen tuleminen on sitä, että me opitaan tunnistaa, että milloin meidän joku selviytymiskeino on lähtenyt päälle. Opitaan laskeutua, palaa takaisin sinne kroppaan, tuntemaan ja kuulemaan sitä, että mitäs nyt tarvittaisiin. Ja sitten toimimaan sen mukaan. Niin kuin itsellemme lempeänä, aikuisena, lempeänä tyyppinä. Tässä jotakin siitä, että mitä tapahtuu, kun me sitten tullaan takaisin online itsemme kanssa, me pystytään olemaan enemmän sen kanssa, mitä on. Mä aina sanon, että kun vastustus vähenee, niin elämänpidot paranee. Ja silloin meidän on niinku helpompaa, en tiedä onko se aina niin helppoa, mutta meissä on niinku sydän aukisuutta olla elämän ristiriitaisuuden kanssa, ilman että meidän tarvii fiksata ja häsmäköidä kaikkea, että me voidaan vaan olla. Ja sitten me voidaan toimia inspiroituneesti, eli kuulla sitä, että mitä nyt tarvittaisiin. Ja sitten niinku in spirit me voidaan toimia sen mukaan, että mikä täältä nyt intuitiivisesti nousee. Koska totta kai, kun me tullaan enemmän onlinein itsemme kanssa, me voidaan olla sen kanssa, mitä on, niin me kuullaan myöskin meidän intuitiota, sydämen ääntä paremmin, selkeämmin. Ja tämä ei nyt, mä en niinku tarkoita promotoida sit mitään sellaista, että tämä on nyt se oikea tapa elää ja toimia ja olla. Mutta mä tiedän, että tämä on syvän hyvinvoinnin tapa. Ja tämä ei tarkoita myöskään sitä, että selviytymiskeinoja ei saisi ikinä pärähtää päälle. Kaikille meillä herää selviytymiskeinoja, väliin me lähdetään niitä toteuttaa. Ei se haittaa, tämä ei ole yhtään vakavaa tämä hommeli, mutta tämä on tosi ihanan voimauttavaa. Ja jos sä haluat oppia lisää tätä ja tulla syvempään yhteyteen itsesi kanssa näiden tunnetaitojen ääreen, jotka mullistaa meidän elämän, niin lämpimästi tervetuloa Sydänvoimassa verkkokurssille. Jos sä näet tämän joskus myöhemmin tämän videon kuin kesällä 2023, niin mä uusin sen kurssin aina silloin tällöin, pääset kyllä mukaan myöhemminkin.